viikko ehtinyt vierähtää Münchenissä ja aika on kyllä kulunut ihan sikanopeeta. Perjantai tänään, mulla oli vapaapäivä. Muuten on saanut kyllä tällä viikolla nousta aika ajoiskin. Tänään me mennään illalla Kykon keikalle. Mä ajattelin kerätä vähän asioita tähän videolle, johon on kiinnittänyt huomioita. Hyviä asioita Münchenistä. Ensimmäisenä siis yliopisto. Eka oikea koulupäivä. Tänään alkaa ensimmäinen kurssi. Eilen oli ilmoittautuminen. 3 tuntia sitten kestää se luento, että saa nähdä mitä tulee. Ihan hauskaa. Eli niin kuin sanoin, niin tosiaan mulla oli tällä viikolla 1 kurssi ja se oli 3 päivänä 3 tuntia ja se loppui jo. Mun ei tarvinnut tehdä siihen mitään työtä tai koetta ja sit saa 3 opintopistettä. Että tähän mennessä ihan tyytyväinen olen tähän kouluun. Että aika helppoa oli saada ainakin noin ekat pisteet. Hintataso toisena. Elikkä täällä on kyllä tosi halpaa. On huomannut esimerkkejä tässä. Ei mun mielestä paha kyllä tää hintataso, koska kävin tuossa keskustassa ensimmäisessä kaupassa, joka tuli vastaan. Ostin nää ja maksoi 22 €. Ihan jepa. Tosi halvalla pääsee ja niinku ruokakaupassa saa puolet halvemmalla ostettua samoja asioita mitä Suomessa. Ja ulkona syöminen ihan sama, että ei ole väliä periaatteessa syökö ulkona vai syökö sisällä, koska syökö ulkona vai tekeekö itse ruoan, koska tosi halvalla saa ulkoakin. Tänään hain just tosta yhden sellaisen kebab leivän ja se maksoi 3,50. Sitten urheilumahdollisuudet, elikkä me oltiin, kun mun kämppis tuli lauantai-iltana, niin sunnuntaina hengailin sen kanssa koko päivää ja se on tosi mukava, että tullaan kyllä hyvin toimeen. Käytiin pyöräilemässä sitten, se näytti mulle vähän paikkoja ja käytiin muun muassa Biergartenilla, jossa sain hieman järkyttyä, koska tää Biergarten oli sellaisella paikalla, että siinä oli siis tää kaljateltta ja sit siinä oli sellaiset pitkät pöydät, johon sai istua. Mut sit siinä sai myös lähteä, kun se oli niinku joen rannalla, niin mennä sinne joen rantaan. Ja me mentiin sitten, otettiin yhdet kaljat ja mentiin sinne joen rantaan. Ja sitten mä katsoin ympärilleni, niin siellä oli aika paljon alastomia vanhuksia. Sitten mä olin silleen, että näeks mä nyt oikein, että mitä täällä tapahtuu. Sitten mä kysyin mun kämppikseltä ja se sanoi, että joo, että täällä on jotain alueita, jossa saa ihan alasti olla. Ja se oli aika sellaisella niinku keskeisellä paikalla, että aika lähellä keskustaa ja tosiaan siinä vähän niinku baarin yhteydessä. Lenkkeily. Täällä on tosi hyvät lenkkeilymaisemat. Just kun oltiin mun kämppiksen kanssa pyöräilemässä, niin se näytti mulle missä mun kannattaa lenkkeillä ja mä kävin siellä joenrannassa, niin siinä on tosi hyvä. Ja sit mä asun tässä Theresienwiesen vieressä, jossa siis järjestetään Oktoberfest ja Frühlingsfest. Niin sen ympärillä menee kans tosi hyvä sellainen lenkkireitti, niin siinä on tykännyt juoksennella. Tänään oltiin tosiaan myös Kaisan kanssa, mun tulevan kämppiksen kanssa boulderoimassa ja se oli tosi hauskaa, siellä oli tosi paljon porukkaa, että aktiivisesti ihmiset oli lähtenyt vaikka perjantai. 4. tää sää täällä ja kaupunki. Siis tää sää on ihan huikea, että niin kun mennään huhtikuun alussa ja täällä on ollut jotain 30 astetta. Niin kun ihmiset alasti ottaa aurinkoon, niin se kertoo jo jotain. Ja porukka kävi oikeasti uimassa, että täällä kyllä tarkenee niin hyvin. Ja tää kaupunki yleisesti niin tää on niin kaunis ja tykkään kyllä todella paljon, että täällä on mukavan tuntuisia ihmisiä. Ja esimerkiksi kun saksaa käyttää, niin saa sönkätä ihan niin paljon kuin haluaa, että niinku ne ei vaihda sitä kieltä englanniksi, vaan ne antaa sun sönkätä ja auttaa sua eikä niinku tuomitse, niin se on hyvä oppimisympäristö oppia myös saksaa. Viidentenä sitten tuleva Frühlingsfest. Nyt tää Saksaan integroituminen on sitten viimein tapahtunut alle viikossa, koska mä hengailen kotona, dirndylli päällä. No ei nyt ehkä kumminkaan. Kävin tän tänään ostaas, koska alle parin viikon päästä on Frühlingsfest.
sitä varten. Löysin aika edullisesti. Nämä on oikeasti tosi kalliita, mutta ehkä tää on joku vähän halppis versio, mutta ei se mitään. Siellä siis on tossa just lähellä Heresien 5, niin siihen tulee telttoja ja sitten siellä on tää Frühlingsfest, joka kestää 2 viikkoa ja sinne laitetaan noi perinteiset bajarilaiset dindilit ja miehillä on lederhosenit jalassa ja juodaan kaljaa ja live-musiikkia kuunnellaan ja muuta, niin ensi viikonloppuna ajateltiin sitten lähteä sinne tsekkailemaan meininkiä. Täällä Münchenissä siis kaikki on oikein hyvin ja on päässyt ihan hyvin tähän mukaan, tähän arkeen täällä ja tutustunut moniin ihmisiin ja on ollut tosi hauskaa ja kiva kun katsoitte mun videon. Päivittelen taas sitten kun ehdin seuraavan kerran. Aika hektistä tää alku tässä, kun koko ajan on kaiken näköistä tapahtumaa meneillään. Mutta kiitokset, että katsoitte videon. Tilatkaa mun kanava Iida Susanna. Nähdään taas. Moi moi!